varmaan se jalka osuu nyt kyllä tuohon. Otas siellä on se avain. Se nousee kyllä aika paljon tossa. Vai se... Eikö se nouse nyt? Se tulee parasta ja alta. Se taitaa osua tuohon. Pedalta. Ai jaa, se. Ei sen niin se oli. Ei sillä voimaa, mut sillä on kiloja. Oo. On se niin ihme. Hyvä.